Moikka kaikki! Mä oon Dora, Lilin pikkusisko ja tervetuloa tälle meidän kanavalle. Joo, mä en oo ennen näkynyt YouTubessa, mut joo, tänään te pääsitte seuraavaan, kun mä menen rokotukseen. Nyt taidetaankin lähteä. Ja näin tassutellaan kohti autoa. Nyt mennään sisälle tänne eläinlääkäriin. Nyt ollaan tässä puntarilla ja katsotaan paljon, jos mä painan. Oho! Mähän painan jo aika paljon, 6 kiloa. Mä oon iso tyttö. Sit vaan odotellaan mun vuoroa. Mua vähän jännittää, mut hyvin tää tulee meneen. Tää onkin tämmönen vähän pienempi eläinlääkäri. Tän nimi on Nemo, kuten tosta näettekin. Apua, mua pelottaa. Mä oon nyt tässä pöydällä. Multa nyt kuunnellaan sydämen syke. Kuulostaako se hyvältä? Mitä se antaa mulle? Herkkuja. Onpa hyviä. Oisitte heti sanotaan, että herkkuja saa. Saisinko mä lisääkin? Saanko mä lisää? Mä sain lisää näitä herkkuja, mut siis mulle annettiin äsken se rokotus. Mä en hirveästi tuntenut, mut se vähän nipisti, mut ei pahasti. Mut joo, selvisin siitä. Nyt tultiin tuolta huoneesta pois ja odotellaan vissiin, että mä saan mun passin. Jee, tää vähän kutittaa, kutittaa vähän inhottavasti tää rokotuskohta, mut joo. Mä sain jotain tämmösiä ilmaisnäyteherkkuja. Oho, ilmaiseksi. Onkohan ne hyviä? Nyt tultiin tuolta lääkäristä ja mennään pikkuselle kävelylle tähän ennen kuin lähetään. Mut joo, omistaja kehu, että mä olin tosi reipas. Mikä haju täällä? Tästä on mennyt varmaan joku orava. Ihan selkeä orava. Sipsutellaan menemään. Mut tuotiin jo autoon, koska omistaja menee kauppaan. Matkan varrella käydään muskettikoirassa. Sipsutellaan vain sisään. Hyvä haju. Herra jestas, täällä on paljon ruokaa. Miten täällä on näin paljon ruokaa? Täällähän ruokkis kaikki maailman koirat. Tässä mä nyt vaan oottelen, kun noi ihmiset jäi vaan jotain puheskelemaan tohon. Nyt vihdoinkin kotiin, kun noilla ihmisillä kesti niin vitsin kauan, kun ne vaan alkoisi jotain puhumaan keskenään. Nyt ollaan päästy kotiin ja joo, toivottavasti tykkäsitte mun ekasta videosta. Jatkossa tulee enemmänkin videoita multa ja Lililtä ja sit pelkästään multa ja pelkästään Lililtä. Mut joo, moikka!